terve. Eli nyt olemme Lasnamäen Haasietsymillä. Ja kysymys, ja oikeastaan on niin, että monet, suurin osa, sanotaan vaikka 95% ihmiset, ei ymmärrä, että treeniin pitäisi tulla oikeastaan, voi olla puoli tuntia aikaisemmin, kuin jos treeni alkaa kello 10 aamulla, tulee puoli yhdeksän tai puoli kymmenen. Ja minä teen niin koko aika. Eli jos mulla on, mä tiedän, että treeni kestää tunni, mä varaan eteen puoli tuntia ja sitten treenin lopuksi toisen puoli tuntia. Ja mitä mä teen sen puoli tuntia? On ensimmäinen. Sieltä otetaan aina toi espresso. Ja tehdään esilämmitetty kuppi. Tere. Siinä on kanssa ne hinnat, ei ole kauhean pahasti, varmaan eesti edullisimmat. Mennään eteenpäin. Siinä mä, vaikka onkin salin omistaja, niin tietysti maksan nämä kaikki juomat normaali hinnat, koska muuten inventaario menee sekaisin. Nyt mä oon juonut pitkään aikaa tätä Activapin tämmöistä BCA-juomaa. Tässä on 7 grammaa BCA:ta. Ja ei vaan sitä. Ja siis, vaatamme se vielä, vai katsotaan vielä semmonen juttu. Tässä on nyt mun oma maksettu tämmönen PCA-juoma. Ja koska mä oon itse kuntosaliomistaja, niin mulla on tämmönen salapaikka täällä vielä. Eli elän niin kuin opetat. Mä tossa joku aika sitten sanoinkin, että nyt tällä kertaa tehdään kesäkunto ja aloitetaan hyvissä ajoin. Ja tässä on acetyl-L-karnitiini, mikä auttaa, väitetään, että auttaa käyttämään rasvaa, kehon omaa rasvaa energiaksi. Tietenkin sun pitää olla vähän dietiltaan. Ja sitten on kreatiinimonohydraat. Molemmat mä otan ennen treeniä sen saman PCA-juoman kanssa. Ja treenin jälkeen palautumiseen on glutamiinipeptiidit, yksi iso mittalusikka. Ja sitten on tämmönen meidän oma proteiini, mikä nyt poistuu kyllä valikoimista. Tässä on puolet proteiini, puolet kollageeni, niin tätä kaksi mittalusikkaa. Ja ne mä otan sitten heti treenin jälkeen ja siellä kuluukin hyvin sitten, katselen vähän sähköposteja, mitä on tullut. Et mulla nykyään, kun mä teen tätä treeniä, niin että oikeesti lämmitellään ja venytellään ja tehdään kaikki viimeisen päälle, niin siinä menee vähintään 2 tuntia. Mutta itse treeni ei kestä kuin noin tunnin. Et kaikki muu on semmoista esivalmistautumista treeniä. Ja sitten, kun tuossa oli toi esikellinen video, kysyttiin jo näitä, mitä nämä banaanit ja mandariinit ja kaiken maailman kahvileivät on. Meillä on joka sunnuntai ollut 6-8 vuotta Tallinnan lastenkotien lapsille ja oikeastaan täältä niin Lasnamäen itäsuunnasta Tallinnaan ollut lastenkodin lastelle ilmaiset treenit ja ei pelkästään treenit, vaan joka treenin jälkeen pieni kokoontuminen ja tämmöinen, mitä mä nyt sanoisin, pienet snacksit, vaan nämä ei ole kyllä snackseja, ne on terveellisiä, tämmöisiä välipaloja. Ja sitten vähän jutellaan siinä kaikenlaista, jos sattuu jotain asiaa olemaan, että tätä me jatketaan tästä eteenpäin. Siellä on pohjometreeniä. Mä luulen, että nyt onkin tässä, eli tämä jutuideahan olikin summa summarum. Paljon aikaisemmin pitää tulla salille. Suosittelen tulemaan salille puoli tuntia aikaisemmin.